Moikka! Mä oon Ella Valkeapää. Mä oon valmistunut Kuvataideakatemiasta kuvataiteen maisteriksi vuonna 2021. Mä työskentelen omassa taiteessani abstraktin ja esittävän välimaastossa ja mulla on vahvasti tarinankerronta osana mun työskentelyä. Ja tarinankerronta sopii mun mielestä pedagogiikkaan todella hyvin, koska pedagogiikka on vuoropuhelua. Ja mä haluan, siinä missä mä haluan omassa taiteessani saada yhteyden taiteen katsojaan ja kokijaan, niin pedagogiikasta mä haluan saada yhteyden henkilöön, jota mä opetan, joka on opetustilanteesta. Ja mä oon työskennellyt vuoden kuvaamataidon opettajana Maatulin peruskoulussa. Mä loin kaikki tehtävät itse oppilaille. Ja tässä lopussa mä haluaisin esitellä teille yhden tunnetaitojen tehtävän, jonka mä loin ristiriitojen ratkaisuun. Tänä päivänä peruskouluissa korostuu tunnetaitojen tärkeys. Ja tämän tehtävän mä kehitin tunnetaitojen tunnille. Tämä on ristiriitojen ratkaisu. Ja tästä oppilaan näkee fyysisesti, että kun meillä on kaksi eri väriä, tässä tapauksessa keltainen ja punainen, ne yhdistyvät keskeltä oranssiksi, kuinka kaksi eri näkemystä voi löytää sen keskitien kompromissin. Keltainen ottaa itsensä vähän punaista, punainen ottaa itsensä vähän keltaista. Syntyy oranssi. Ja lapsille ja nuorille etenkin on tärkeää nähdä fyysisesti se, että se ajatus ei jää abstraktiksi, käsitteelliseksi, vaan he näkevät, kun he sekoittavat kaksi eri väriä, olivatpa ne mitkä tahansa, että siellä keskellä syntyy uusi ulottuvuus, joka tässä symbolisoi sovintoa.